on the head part. Come on, a waste. Tuo on tänne kesällä taas sitten. Sattuu kesällä. Joo. Vähän otti hyvin. Tuonne. No ylös, vähän siis. Lähemmäs. Mä menen tuolle toiselle ovelle. No niin, tää nyt aina vasemmalle, kun me tullaan. Täällä on ainakin umppari. Täällä on umppikoja.
Onko se umpikuja? On. Jaha, okei. Okay. Täällä ei oikein mahu. Oota vähän. Tää on vähän siistiä. Kyllä tästä se jatkuu. Täälläkin on umpikuja. Onko sielläkin umpikuja? On. Jaha. Täällä ei oikein mahu. Kato ruohoa. Niin kun mä tuun katsoa. Tuolla on umpparia tuolla. Eli täällä ei oo. Ei tuu. Tänne päin. Tuo. Ui, ui, täällä on pieni ovi. Tuun katsoa. Kato ovi. Täällä on vaikka kuinka puuka. Ei tää miro. Tää ei oo. Tuu katon. No. Me ei kohta osata enää pois täältä. No osataan. Pääsee. Se on tarkoitus, ettei täällä mistään pois. Mennään. Tulkaa! No opasta nyt, kun oot niin rohkea. Ainakin nyt kokonaan. Täällä ei oo. Täältä voi tulla sitten. On tässä.